Hyvää iltaa. Jääkiekon miesten maailmanmestari vaihtuu. Mestaruutta puolustanut Kanada hävisi välierässä Sveitsille, joka jahtaa huomenna historiansa ensimmäistä mestaruutta. Kanada sai mahdollisuuden mennä johtoon Sveitsin ylivoimalla, mutta Brandon Tanev ei onnistunut yllättämään Leonardo Genonia läpiajosta. Heti tämän jälkeen Sveitsi sai ylivoimapelin toimimaan ja Kevin Fiala lämäsi punapaidat 1-0 johtoon. Sveitsi pääsi pian uudelleen ylivoimalle ja onnistui taas. Tällä kertaa Fiala tarjoili, Roman Josi laukoi ja Nino Niederreiter ohjasi. Maalien välissä oli vain 2 minuuttia. Kanadan hyökkäyspeli oli pitkään hampaatonta. Viimein toisen erän lopulla kiekko päätyi maaliin sveitsiläispakki Andrea Klauserin jalasta. Avauserän läpiajossa epäonnistunut Tanev sai osuman nimiinsä. Kanada painoi päätöserässä päälle täydellä höyryllään. Genoni kesti pitkään, kunnes lopulta ylivoimalla John Tavaresin laukaus sujahti maaliin ja ratkaisu venyi jatkoajan kautta voittolaukauskilpailuun. Sveitsi meni kisassa johtoon, kun Sven Andriketto onnistui. Kisojen maalipörssin ykkösen Dylan Gosensin oli pakko onnistua, mutta pelin sankari 42 kertaa todennut Genoni venyi kiekon tielle ja Sveitsi finaaliin 3-2 voitolla. Sveitsi on pelannut tämän finaalissa 2013 ja 2018. Molemmilla kerroilla on tullut tappia. Aiemmin Tšekki eteni haltioituneen kotiyleisönsä edessä M-finaaliin ensi kertaa 14 vuoteen. Välierä Ruotsia vastaan oli tapahtumia täynnä. Molemmat osuivat avauserässä 2. Dominik Kubalik teki Tšekin 1-1 tasoituksen ja tässä Martin Nečasin syötöstä David Kämpf 2-2. Toisessa erässä kotiyleisön pauhu pääsi uudelle tasolle, kun Lukas Sedlak sai lahjan Ruotsin maalivahdilta Filip Gustafssonilta ja vapautti Henri Cachén maalin tekoon. Vain 16 sekuntia myöhemmin Kupalik kaivoi aloitusvoiton ja ottelun hahmo Nečas pamautti Tšekin 4-2 johtoon. Maalivahti Gustafssonin ottelu päättyi, kun Kupalik laukoi vastahyökkäyksen päätteeksi 5-2 maalin. Ruotsin maalille vaihdettiin Samuel Ersson. Ruotsi kamensi vielä toisessa erässä, mutta tšekki riemu vain yltyi päätöserässä. Lukas Sedlak taituroi juuri alivoiman päätyttyä läpi ajoista lukemiksi 6-3. Ja Sedlak pääsi vielä uudelleen läpi ja ujutti identtisellä suorituksella loppulukemat 7-3. Tšekki pelasi finaalissa viimeksi vuonna 2010 ja voitti tuolloin kultaa. Some will tell me before the tournament, I don't want to say I wouldn't believe him, but I would be definitely amazed and, you know, amazing feeling, and we're just so excited for tomorrow. Yeah, that's a great feeling, unbelievable. The people, the crowd deserved it. I think the team also. So we went for that all tournament. So we are really, really happy where we are. I think we won it a little bit more. Even if Sweden scored the first goal, we get back and fight through it. And I said, this team is so strong inside, and I believe we can. We can do some amazing things tomorrow. Tuomarityöskentelystä nousi porua Ruotsin ja Tšekin välisestä välierästä. Ruotsin päävalmentaja Sam Hallam heitti piikkiä suomalaisten suuntaan jo eilen ja heti tappiollisen ottelun jälkeen teki selväksi, että aikoo olla niin sanotusti meikäläisiä parempi. Tšekissä rikottiin jo ensimmäisen välierän aikana MM-kisojen kaikkien aikojen yleisöennätys, mikä on näkynyt ja kuulunut. Toimittajamme Ilari Savonen valottaa, millainen ero on Tampereella pelattuihin kisoihin. Verkkosivullemme luettavissa myös eri...